NHL 26 Bia Pro jatkuu, mut on just varattu Buffalo Sabersiin. Ja nyt on edessä harjoituskausi, jossa mä yritän lyödä läpi Buffalon kokoonpanon. Eli ruvetaan menee päivällä eteenpäin. Ensimmäinen harjoituspeli on Detroit Red Wingsia vastaan. Tulee olemaan mielenkiintoista nyt, että miten tässä pelissä, kun sä voit pudota farmiin eka kertaa moneen vuoteen, että miten tää täsmälleen toimii. Täällä GM tulee heti juttelemaan mulle. Odotamme sinun pääsevän tähän joukkueeseen. Joo, kyllä mulla on kaikki kyvyt ja lahjat ja kaikki mahdollinen, kyllä. Olen täällä dominoimassa. Katso, kun omistan kaukalon ja jätän jälkeni. Haasteet. Pääse joukkueeseen. Leuhka osa 1. Okei, eli nämä haasteet mun pitää ilmeisesti nyt saada. Etene ottelun 3. 3 peliä pitää pelata. Kuntopisteet pitää yli 70. Outo haaste. Ja hanki 3 pistettä. Eli piste per peli. Kyllä tähän nyt pystytään. Brändi tykkää tästä, kun laitetaan. Sanotaan GM:lle, että mä tulin tänne dominoimaan, niin brändi tykkää tästä näin. Detroittiin vastaan tosiaan ensimmäinen. Ja hei, yksi juttu. Mä vaihoin mun numeron. Tässä nyt pitää Buffalos ratkaisuja. Oven Power oli numero 25. Ja tää Pelle ei antanut mulle 2 femmaa. Mulla oli joku 3-1 tässä pelissä, kun mä aloitin Bia Pro. Mä kävin vaihtaa sen mun vaihtoehtoisen numeroon, eli 3-4. Joten näyttää nyt siltä, että tänä vuonna Buffalossa ollaan ainakin toistaiseksi numero 34. Eli ihan erilainen tammepää kuin viime vuonna niinku kentällä. Ja näköjään niinku brändikin on ihan erilainen, kun numerokin joutuu mennä vaihtoon. Mutta näillä mennään. Ei auta. Eli ensimmäinen harjoitusottelu on Detroit Red Wingsia vastaan. Mennään pelaa se ja katsotaan miten lähtee. Eli tosiaan me simuloidaan siis. Aina 3. erään mennään pelaa 3. erä sitten supertähtivaikeustaso ja mä laitoin ne ominaisuuksien vaikutukset nyt 10. Eli mä oon joku 70 overall, niin mulla pitäisi olla aika vaikeet tällä kentällä. Niin kuin kuuluukin olla tulokkaana. Eka harjoituspeli. Me ollaan maalin päästä Detroitissa. Nyt mä tiedän, että tää ei oo tiedätkö jollekin Tage Thompsonille, Darlinille. Tää on ihan pieni peli näille, mut mulle tää on iso peli. Ensimmäinen chanssi näyttää, mihin musta on NHL-kokoonpanossa. Miten pystyt striimaamaan NHL-koneella? Ei se tarvitse kuin kapturekardi. Iso seteli. Oho! Iso seteli. Rahantuloa ei voi estää takaisin. Jones, kiitos 2 eurosta. Rahantuloa ei voi estää takaisin. Oliks Seppo parempi kuin tonniseteli? Onko näin? Jos se on teidän mielestä parempi, niin mä voin laittaa sen backiin esiin. Hanaa! Ensimmäinen vaihto. Ai. Kenenkaan mä nyt pelasin pakkiin? Mun olisi pitänyt katsoa muuten noin kentät. Nää on muuten vaihtunut. Mä pelaan oikeet pakkiin. Oli Tarasenko. Nyt on ihan eri tason kavereet kuin Junno MM-kisoissa tai Ilveksessä. Oli vastassa. Nyt on NHL-tason talentti. Täällä on muillakin junnuilla. Näytän paikka. Heleniuskin täällä. Jäskältä. Tiivis. Pitää laittaa palkasta vähän aina. Iso kiitos. Kiitos Ave Fiin 2 eurosta 50 sentistä. Iso kiitos. Noniin. Nyt tiivis. Hyvä eka vaihto ollut, ei mitään. Ja nyt haetaan se eka niitti. Ei haittaa, vaikka me ollaan täällä. Päästään tänne NHL. Silti me ollaan yhtä fyysisiä. Ei tätä meidän fyysiset pysty estämään kukaan. Noniin. Smitti. Jes, hyvä vaihto ollut. Laitettiin hyvä niitti, pari hyvää peliä. Ei mitään ongelmia. Tää pitäisi olla coachille tommonen hyvä näyttö, että mitä meistä saa täällä kentällä. Mut tosiaan junnupeleissä meillä oli kans maaginen niinku, potentiaalisen hyökkäyssuuntaan. Tehtiin paljon pointseja. Ja meillä on nyt nimenomaan haasteen tehdä niitä pisteitä. Ehkä johtui siitä mun vastauksesta, mitä sanottiin GM:lle. Et GM haluu nähdä pisteet. Ne haluu nähdä mut niinku hyökkäyspää talenttiin. Ne ei halua mut nähdä tätä puolustavaa. Vaikka kyllä tätäkin löytyy. Ja mies laita. Ja sit mennään laidasta sisään. Ja takatolppa. Minne mä syötä? Hei! Läpi, missä oli paikkaus? Noniin. Ei tää Buffalo voi... Me pois sit maaliajasta. Ei tää voi Buffalo näin mennä, että tämmönen kiekollinen pakki nousee täältä alakerrasta ja sit kukaan ei paikkaa tuolla. Ihan käsittämätöntä. Farmiin ekan pelin jälkeen. Näköjään. Iso seteli. Seppo oli parempi. No oh my god. No pitääkö Seppo laittaa sit backiin? Eikä se auta. Krebsi. Thompsonille. Quinni! Miten ei laittanut tosta noin? Watson. Nyt mä vedän niinku Kronwall parhaimpina aikoina jokin tohon noin. Okei, mä otan oikein. Tää oli mun pelipaikka nyt. Mä oon oikealle. Ja pysy. Thompson.
Meidän star. Katsotaan vähän mitä Thompson keksi. Queenille. Queen. Nostaa. Ja tamme päälle viiva. Nyt haetaan. Ai, mikä vitsi mä yritin tosta kääntyä ja hakea veto ja motte läpi. Ei voi olla Toni. Ja... Farmi kutsuu tätä menoa. Tämähän on totaalinen farssi. Coachi huutaa sieltä. Sitten saatana odottaminen loppuu taas! Tää perkele odottaminen loppuu! Farmi! Ei me voida. Siis loistavat pari niittiä tohon noin, mut vähän riskipeli viivan päällä pakkila ja farssit pöytä. Becker. Isketään vastaan. Nyt pitää näyttää. Pystytään parempaa. Ja iso seteli. Nyt Helen just tohon! Miksei laita mulle, kun mä oon tosi hyvin nousun tosta noin. Muista Eki ostaa se äänitysstudio sitten. Mä ostan äänitystudio, saadaan vähän räppiä. Siitä mieslevyiksi. Kiitos DJ Bossman 2 eurosta. Iso kiitos. DJ Bossman haluaa kuulla vähän musiikkia. Mä olen just siihen keskelle. Vitsi, kun olisi tehnyt jossain plus-minuksen plussaa. Mä en nyt tiedä, kumpaa pakkia mä nyt pelaan täällä. Kai mä pelaan vasentsin. Mitäs varmaan... Niin kuin mä sanoin viimeksi. Niin kuin NFL jos seuratte. Mä oon free safety. Mä pelaan vähän niinku molempia. Ympäri kenttää tämmönen vaarallinen liikkuja. Kato, sieltä tullaan ja nyt isketään tohon. Ai, mä taklasin ohi! Joo, kyllä NRissä selkeästi vikkelämpää äijää kuin oli siellä junnupeleillä. No, herra jestas. Mut tosiaan tässä jaksossa pelataan siis jokainen harjoituspeli. Eli me mennään ihan... Onko 7 harjoituspeliä maksimissaan, niin mennään Iso seteli. harjoituskausi loppuun. Mitä? Totaalinen farssi. No joo, totaalinen farssi. Kiitos Christian 50. Iso seteli. Christian laittoi niinku oikeasti se iso seteli pöytään. Ristolainen 2.0. Laitetaan nyt Ristolle. Rahantuloa ei voi estää! Iso kiitos Christian, terve. No niin, tästä pitää löytää energiaa nyt tähän peliin, hei. Jengi lahjoittaa täällä jotain 50 seteleitä ja... Mä menettelen kiekkoa hyökkää siniselle. Iso kiitos Jami 2 eurosta. Ristolainen 2.0, kyllä. Ja Thompson. Joo, me ei haluta Buffalo Sassaa niinku Ristolainen. Nyt pitää näyttää parempia otteita. Me ollaan se palanen, joka kääntää Buffalo-organisaatio. Mitä just tapahtui? 50. Oh my god. Thompson. Ja sieltä annetaanko Lämärin laulaa? 10 metriä ohi. Lämäri tulee! Ja Thompson! Oi! Come on, maalipäässä ja plus-miinukseen plussaa. Tage Thompson laittaa hattutempu. Tässä on se leveli, äijät, mihin muuhunkin pitää päästä. Tagen levelille. Mikä toi lämäri oli oikeesti? En mä nähnyt sitä kiekkoa. Cool vaan. Noniin. Sitten mennään. 6.30 kellossa. Nyt me tasotetaan tää peli. Me tarvitaan se piste per peli tahti ekas 3 treenipelissä. Mä en tiedä, onko mä siitä NHL-rosterista vai mitä tapahtuu. Mutta treenipelit on kyllä 7 peliä. Mä en tiedä, onko mulla vaan 3 peliä aikaa niin harjoituskaudella vai miten tää täsmälleen toimii. Krebsu. Ehkä sit tulee joku uusi haaste se 3 pelin jälkeen. En tiedä yhtään. Nyt sinne laitaan tulee Sandin pellikko. Nyt tää syvä. Se on se ehkä päässyt musta ohi, mutta onneksi se hakenut. Nyt mä en näe kiekkoa. Missä se on? Siellä vasemmalla jossain. Kakku tämmönen Mitä sä siellä? iso seteli. Pikku niitti. Eki on yhtä ketterä kuin norsunpoikainen ilosta itkevä hymiö. Norsunpoikainen kun tätä herraa aika hyvin. 5 niittiä jo hei. Kiitos Alpiin 2 eurosta 57. Noniin. Come on. Me tarvitaan nyt jotain muutakin kuin tätä. Siis hyvä että on niittiä, hyvä että ollaan fyysisiä, mutta tarvii pisteitä. Nyt mä... Miten sä menetät siihen? Nyt mä nousen hei. Nyt mä otan hyökkäyspäähän. Nyt mä otan roolia tänne näin. Noniin. Pitää pystyä samaan mitä mä pystyn tuolla Ilveksessä varsinkin. Ja junnupeleissä muutenkin. Sielläkin oli hyvä teho. Ja Spinorama. Herra jestas mikä haku siihen. Noniin sit pitää ehtiä omiin kanssa.
Ei saa unohtaa tätä puolta. Just näin. Otetaan tästäkin. Ja mennään tosta keskeltä. Ihan täysiä vaan. Näin. Ja mennään haastaa. Oisko maalilla kuka? Ja ripari siihen. Ei ollut oikein menijöitä. Nyt on vähän kiire tosta. Chiarot tulee keskeltä. Mut mä ajan sen. Ihan päässyt tohon noin. Noniin. Nyt pitäisi päästä vaihtoon. Ollut aika pitkä vaihto alla. Mä oon hapoilla. Pakki Greenway. Just näin. Mä tuun tänne. Ja nyt hyvä avauspassi, niin kun pakin pitää laittaa tonne noin. Loistavaa. Ja sit vaihto. Tää oli hyvä vaihto. Positiivinen vaihto. Luotiin hyökkäyspää pari tilannet. Hyvä niitti siihen. Pitää vaan saada se peli tasoihin nyt. UPL loukkaantui Ujaran lätkässä. Ai loukkaantui. No hemmät, en ois huomannut. Ja Kisakova. 4-4. Nyt on meidän hetki. 3.30 kellossa. Ja Berggren. Kisa. Ja tohon noin. Laita. Ja sit mennään tonne. Kuka yritti taklaamaan? Joku Watson. Thompson. Hakee jo illan 4. Hyökkäyspää aloitus. Mulla on Thompson kuvio. Sä laitat viivaan. Meet maalin eteen ohjurille. Mä heitän semmosen matalan lämärin ja Thompson ohjaa etu yläseen. Nyt Thompson tähän näin. Ai kun ei voita. Gustafsson. Quinn. Ja Thompson! Hakeeko illan 4 jo? Mä etin jotain paikkaa, jos pääsis nousee. Hyvä Thompson. Ja lisää. Mennään mähiseen tänne näin. 3.12. Me halutaan tätä. Me halutaan tätä tänään niin paljon. Me otetaan tätä tänään aktiivisella pelaamisella. Ota yksi voitto tai tappelu. kuolema. No, kyllä sitäkin pitää näyttää. Me ei päästy ennen draftia tappelemaan kertaakaan. Gustafsson, Berggren. Nyt voidaan ottaa riski jo tonne. Me ollaan kuitenkin, eikö niin, pelihän on 4-4. Ei me voida liikaa riskiä ottaa. Hyvä niitti sinne kuitenkin. Ja muut osaa paikkaa. Berggren. Pitäis päästä eteen nyt. Just, hieno blokki. Ja nyt mennään. Quinn, laita sama. Hieno. Noniin, sit haastetaan. Ja laidasta. Näin. Heitäänkö lähti? Ei kun tullaan tästä näin. Laidasta. Isketäänkö maalille? Käännettiin siihen, mutta ei mennä pöksystä. Vaikeampaa täällä NRistä nyt selkeästi. Ja läpi. Ei voi olla totta. Hieno save. Oli jo 3. läpäri tähän peliin. Tää pitää olla varovainen näiden hyökkäysten kanssa, mutta täällä mä menen taas. Mun pitää täällä uudella pelipaikalla nyt löytää miksistä puolustusta ja hyökkäystä. Kerkeekö mä vaihtoa? En mä kerkeä vaihtoa. Ei voi jättää jengiä nyt pulaa. Aika hidas kääntyminen, että päästiin. Heitetään lätty tonne ja mennään vaihtoon. Pakko ottaa vaihto tähän näin. Mut hei, ukot! Teidän pitäis vähän paikkaa mua tuolla noin, eikö niin? Hei! Just kun simuloinnin tuli maali. Hyvä äijät. Noniin, tuli voitto. Mutta mä en tiedä, oltiinko mun peliin tyytyväisiä. Siis hyviä niittei, mut vihu oli 3 kertaa läpäris, kun mä olin kentällä. Plus miinus oli kyllä 0. Pisteet jäi. Ihan ok matsi, mut ei nyt mitään ilotulitusta. Muista käyttää ne energiapisteet, joo, kyllä. Pelaajan kehitys, perintömittari, se on vielä ihan nollissa. Pelaajan kehitys, yleiskatsaus on B-tä. Hommat menee ylöspäin näköjään, kaikki seuraajia tulee, se on tärkeintä. Ja ei kat siinä. Tuleeko tästä pelistä mitään parannusta nyt? Tulokas vaikeuksissa! No oliko nyt niin isoja vaikeuksia? En mä nyt ehkä noin sanois. Hei! Ja Florida hallitseva Stanley Cupin mestari vastaan seuraava peli. Tulokas vaikeuksissa, älkää nyt viittikö. Tammempaa valmistautuu, kun Sabres haastaa Florida Panthersin. Joo, kyllä parantaa pitää. Ei se ollut paras peli missään nimessä, mutta en mä nyt sano, että mä niinku ainakaan hirveissä vaikeuksissa olisin ollut. Katsotaan joukkueen kentälliset. Joo, täällä on Helenius. Täällä on jotain AHL-äjiä, jotain junnu ylhäällä mun kanssa selkeästi. Joo, ja pakistossa ei oikein ketään Buffalo-äjiä. Reeni rosteri. Sitten meidän pitää päivittää nyt nää, eli toiminnat. Meillä on 12 näitä energiapisteitä. Melko uupunut. Meidän pitää olla freshi. Meillä on paljon, joku sanoi mulle hyvin tähän liven alkuun, että 12 energiaa on maksimi. Ja mulla on nyt 9 näette oikealta yläkulmasta. Mun pitää käyttää näitä. Joukkuetoverit on inhottu. Ja johto on inhottu. Ei johto nyt varsinkin pitää käydä vähän lipomassa siellä offisella. Ei auta. Pitää saada johto nyt tykkää. Just näin. Sitten joukkuetovereet. Ei pitää saada inhotusta pois. Tykätty. Noniin. Jes, paljon parempi. Mulla on 1 energia enää jäljellä. Mä jätän sen tohon noin.
Jos tarvii sitten ensi pelin jälkeen jotain. Joo, pakko olla on pakko tykkää meistä. Joukkuetovereiden on pakko tykkää meistä, että me saadaan se pelipaikka. Ja sitten simuloidaan taas 3. erä. Koska taas ykkösketjun pelit? Ne on kerran kuussa ne katsojapelit. Onko liigan vanhin tulokas? No, passi ei tsekattu junnuis ikinä. 18. Ja 3. erää Florida johtaa 4-2. Sen on Barkov laitettu. Eiks Barkovia anneta edes treenipeleissä huilia? Herra jestas. Defend. Bring something to the table. No fucking goals against anymore. Defend. Bring something on the table. 1 kuukausi maksaa 500 €. Xyän R, kiitos paljon ykkösketjuun jäseniksi liittymisestä. Iso kiitos. Voiko tehdä maalivahti Beapro? Mut maalivaissa on se ongelma, että ei tapahdu tarpeeksi. Se on niinku oikeasti, varsinkin liveissä. Niin. Ehkä joskus, en mä sano, että se ei ikinä tapahdu, mutta kyllä mä pidän pelaajaa viihdyttävämmän. Ja sitten. Jos sulle 70 kuntopistet joudut farmiin. Oliko se kuntopisteet niinku... No joo, katota. Näytetään nyt kentällä vaan kaikki, mihin me pystytään. Oliko kuntopisteet ne, mitä mä pystyn lisää pisteille? Jones. Hieno. Ja siinä on niin. Ei, miten toi on auki taas tossa? Tuntuu, että pitää olla joka paikassa. Ja Christian. Mitä? Jälleen kerran. Iso seteli. Christian, kiitos 20. Siellä on 70 laitettu jo yhteensä. Ja nyt pitää tehdä Christianille 1 buiri, hei. Fanit heittelee setelinippua tonne kentälle, mutta ei niinku... ei tuu tulosta. Rahantuloa ei voi estää! Noniin. Ja sitten. 14 minuuttia. Anteeksi. 4 minuuttia erää pelattu. Ja Thompson. Hyvä riista siinä. Oisko mun one-timeri? Meillä on täyspaine päällä. Krepsi nousee Thompsonille. Nyt mä nousen tonne. Mä saan tän kiekon. Just näin. Oli hyvä pinchi nyt. Vähän riski, mutta saatiin pois. Ei ollut vaan tukea vieressä. Vois mennä päälle, hei. Vois mennä päälle. Meillä on täyspaine. Ei meidän tarvi peruutella. Hyvä Johnston. Ja nyt isketään. Quinni. Mä nousen tähän näin. Ja Thompsonille. Tage, tutkapari. Tage. Vitsi, et saanut... Ja mitä Tammenpää ja Tammenpää! Ensimmäinen maali harjoituskaudella. Come on! Ja arvatkaa kuka tulee! Arvatkaa kuka tulee! Jättiläinen puskee maalille! Siinä mentiin maalille. Hyökkäyspää pakkeen peluuta ja hyvin haettiin hei tuolta taka-aallosta. Tommonen rannari one-timeri. Kääntöveto ja Bobrovski yllätetty. Lähti aika kovaa, mutta se on 115-kilonen norsu kun tossa on, niin kyllä se lähtee siitä niin. Kattokaa kun lähtee. Terve! No niin. Ja otetaanko se seuraava? Tohon noin, jätä. Ei. Vähän pyysin turhaan nyt. Samokevic. Ja mä oon siinä niin. Sinne laitaan. Miten toi passi ei tullut läpi? Greenway. Voi pudottaa. No, Josh Norris. Puskee ihan täysin pakkiin päin. Hieno passi ja hienosti. Come on äijä. Onko peli tasan jo? Kyllä me selkeästi niinku tehdään positiivisia asioita täällä kentällä. Meidän vaikutus positiiviseen joukkueeseen on positiivinen. Kuntopisteet määrittyy sun pelaamisesta. Okei, se on hyvä tietää. Eli mä en sit voi ite vaikuttaa siihen. Muuta kuin pelaamaan tietenkin. Heti kun tuu liveen, niin tämähän tehdään maali. Just näin. Noin! Nyt on parempaa tekemistä. 5 minuuttia. Mä oon molempien maalien aikana ollut kentällä, plus miinukset kotiin. Plus 2 jo tähän näin ja maalikin siihen vielä. Mut me tarvitaan vielä 2 pistettä. Se oli GM-haaste. Ja sieltä Davis. Ihan täysin päin. NRin pitää olla nyt hereillä. Mä tuun aina iske tohon viivan päälle. Saa nähdä milloin jengit oppii to. Otetaan tähän näin.
Cale Makar. Mä en oo yhtä nopea nyt jotenkin kun siellä junnuliigoissa, mutta kyllä mä tossa jotain pystyn tekemään. Istu alas. Tulkaa haastaa vaan. Häh? Kuka ei viitti tulla rähisemään? Viivan päälle ei kannata noin pää alhaalla tulla. Tai muuten kuuluu. Kaatuko Panteri? Totta kai. No niin, Thompson. Thompson ei kyllä voita näitä aloituksia. Mulla ei ole ikinä ollut ykkössentteri, joka voittaa aloituksia. Samokevic. Ei voi päästä sieltä 2-8. Hei. Se ei tullut mun puolelta kyllä. Barkovi, tuu tänne näin. Hei. Ai vitsi, se ei antanut mun ottaa kiinni siitä. Tuu tänne näin. Kuinka pitkä live tänään suunnilleen? Harkkakausi. Eli mun mielestä harkkakaudella on 7 peliä, mutta mä en tiedä miten tää tulee tässä pelissä toimia. Mut koko harkkakausi pelata. Katsotaan, päästäänkö me NHL vai NHL. NHL vai NHL. NHL vai AHL. Thompsonille keskellä. Hyvä avaus. Helppo siihen väliin. Krebsi nostaa. Queenille. Queen, hyvä veto. Bobby on ollut vähän epävarma tässä matsissa. Onko Bobby aika koittanut? Ikä tullut vastaan. Barkovi. Thompson. Barkov kyllä voittaa nämä kaksinkappaleet. Käydäänkö vetä se? Floridan kapteeni. Just näin. Tuu tänne näin. Häh? No mitä se? Yritin ottaa tappeluotteeseen, niin päästi vaan irti. Okei, Barkov hakee jotain yhden käden muuvia. Terve. Nyt on muuten hyvän näköinen nousu tästä. Otetaan sitten Takelle tonne. Vähän meni tiiviiseen, saaks se? Joo, hypätään vaihto. Tää ei ollut mikään paras vaihto multa. Tommonen perus. Pakkin tulee välillä tämmösiä, tieksä. Hiljaisia vaihtoja, se on osa tätä näin. Millä ohjaan asetukset teillä on käytössä? Ja Buffalo siirtyy 5-4 johtoon. Rosen on painanut. Mulla on ihan skillstikki käytössä. Tatsukki. Barkovi! Haluuks joku lähtee? Valberi, tohon noin. Onko Barkovi kumoon samassa vaiheessa ja maali samassa vaiheessa tai piste? Otetaan alakerran kautta. Noin. Hyvä. Ja siihen väliin. Näytti, että oli äijä auki ja Kruunvalit tänne. Nyt rupee jengi pikkuhiljaa osaa vähän varoa. Tatsukki. Me päästään kovaa testiin heti. Me pelataan Tatsukki ja Barkovi vastaan tässä Florida ykkösessä ja sieltä hän ne iskee. Tatsukilta hyvä karvaus. Mä oon sen verran niinku kankeeta mun äijä, että tos kun mä näen, että tulee riisto, mä vähän olisin mä voinut varmemmin pelaa. Mä jään vähän roikkuu tohon väliin ja sit mun vierestä laitetaan passia siellä lepää. Arvostan kyllä Tatsukin niittiä tohon noin. Mä mietin hetken, että pitäisikö tonne mennä mähiseen, mut keskellä oli äijää ja... Etkö käytäkään numero 25? Poverilla on käytössä 25, se ei ollut mahdollista ottaa, niin piti ottaa vaihtoehtoinen numero 34. Käyttö. 5-5. Katsi katsoa se valmentajan palauten välillä, että mitä se otetaan. Joo. Morjesta. Molemmissa päässä imurimaalissa. Juu, Veskan maali. Ei ollut mitään omaan pelaamiseen liittyvää. Viiva vaan. Johnston. Björnford. Vitsi mä haluun iskeä tohon. Oli hyvä poke. Hyvin iskettiin tohon. Vähän riskejä noin nousut tohon noin iskeen noihin passeihin. Noista voi tulla hyviä tilanteita meille, mutta sit jos noista pääsee mun ohi, niin sit voi helistä toisessa päässä. Meillä on 43 laukausta, Florida 26. Me ollaan selkeästi parempi tässä matsissa. Nyt nostetaan. Haastetaan vähän. Ja Toadragi. Hyvä haku. Ja Bobilla on vaikeeta meidän Toadragin kanssa. Meillä on aika voimakas kuti. Meidän pitää käyttää sitä enemmän. Niin kuin ekan peli lämäristä nähtiin, niin ei oo kyllä painava. Helenius. Aika hyvä passi Heleniukselta. Siellä ei ollut lapa jäässä. Sitten tulee toiseen suuntaan. McAllister. Onks toi se Argentiina futispelaaja? Eikö sekin ole joku McAllister? Hyvin saa näkin jakko pois. Vähän nyt hävittiin kaksinkamppailu. Irtopala on meidän. Ja sit noustaan. Mä jään tähän näin. Mä oon takaviistos. No, nyt on! Ja laitaa Seth Jones. Ei levi. Toivottavasti on paikalla nyt joku. Hienoa. Onhan siellä. Nyt pitäisi ottaa vaihto, mutta mä jään vielä vähän roikkuu tänne. Nyt pitää ottaa vaihto kyllä. Tiukka matsi tääkin. 6 minuuttia kellossa. Oi, ja Take Thompson. Ihan uskomaton. Mä tiedän jo nyt, että mä tuun rakastuu Take Thompsonin tämän sarjan aikana. 4. maali on harjoituskaudella 2 peliin.
Joo, tässä NRissä on AHL. Täällä taistellaan treenikaudella, että sinne ei jouduta. Noniin. Minuutti YV. Okei, me saadaan YV-aikaa. Koutsi näki sen kääntöranteen, mikä tosta lähti. Davis. Aika käsittämätön niitä. Grinson. Greenway. Ei pääse Greenway. Ei nyt pitäisi saada mylly pyörimään. Hieno Greenway. Painetta nyt äijät, me ollaan ylivoimalla. Täänkö takia Buffalo olla playoffeissa, kun täällä pelataan trappia, kun meidän pitäisi YVllä karvata. Roseni. Krebsille. Krebsi nousee. Mä nostan nyt mukaan hyökkäykseen. Meidän pitää päästä nyt YVlle myllyttää, hei. Greenway. Greenway tohon noin! Laita! Ja Bobilta ihan sairas save. Hyvin kyllä päästiin tohon nyt tontille. Oltais voitu tehdä toinen. Näistä pitää pystyä iskemään. Kyllähän se jostakin noista se maali pitää pystyä tekemään, jos haluaa pärjätä. Niin pitää. Perhana. Bobilla on jo 15 koppia tässä erässä. Otetaan Thompson alle. Krebsi. Älä vedä tosta, kun pakki ihan auki. Bennetti. Taklaus loppuu. Okei, Bennetti oli vähän vaikeampi kaataa. Mitä meidän veskari oli tuolla muuta perseellä, kun tuli dumppi? Hei, tää on ehkä niinku huonoin YV, mitä mä oon ikinä nähnyt. Ihan oikeesti. Siis... Nyt. Mä oon ihan hapoin, kun mä oon käyttänyt mun energiaa täällä. Mut hei, Tage Thompson! Ja syöttö jää. Nyt se paikkaus. Hieno Queen. Mun pitäisi ottaa vaihto tähän. Mut mä haluan jäädä roikkuun. Mä haluan ratkaista tän pelin. En tiedä, onks liikaa näytöhalua nyt, mut mun pitää näyttää se NHL-paikka. Laidasta. Mä oon ihan hapoilla. Norris. Joo, mulla on hyökkääjän paikka. Clifton. Laittaa mulle laita. Just näin. Laidasta. Mä oon niin hidas. Mä oon niin kankee. Joku kuvaili mua norsuksi aikaisemmin livessä. Se kyllä osuu aika hyvin. Noin ja Barkoville. Ai. Joo, nyt pitää ottaa vaihto. Mutta oli hyvä paikkaus ne hyökkäjät, kun mä olin tuolla ylhäällä. Mä tykkään tästä. Minuutti 50 kellossa. Nähdäänkö 3 vastaan 3 jatkoaika? Ja coachi antaa mulle paljon roolia. En mä ole kuin 40 sekkaa kentällä. Ja coachi haluu, että mä ratkaisen tämän peli. Mulla on vielä puolikkaat energiat. Noniin. Mistä isketään? Mistä? Siellä on hieno läpisyöttö. Nadau! Ei. Ja Helenius. Mä pelaan valinta Heleniuksen kahtaa hyvin. Mitä päähän osuu? Mut vanha pesäpalloilija saa toi ilmasta pois. Tyhjä maali Floridalla. Ai me johetaan. Mitä? Aloittaa peli nyt tasaan. Okei, et sit pitää puolustaa. Hei, mulle piste! Nyt pitää metsästää. Sinne niin. Tee tyhjiin nyt! Ei vitsi! Siinä olisi ollut mulle toinen piste. Mä tarviin toisen piste. Nyt pitää miettiä sitä omaa NHL-uraa. Mä tarviin 3 pistettä 2 peliä, jos mä haluan pysyä NHL-rosterissa. Kadjovic. Malestin, laita tohon. Nyt laitasta Helenius, please. Ota mulle se piste, Helenius, please. Helenius. Ei! Helenius! Helenius päälle nyt. Mä tarviin se piste. En mä nyt mitään voittoa mieti. Konsta. Tatsukki. Ihan levyyks. Ja nyt! Ei mä... Okei, voitettiin. Voitettiin vähän riskipeliä mut viimeisellä minuutilla. Mutta mutta oli hyvä matsi yleisesti. Mulla on jo 2 pistettä kuitenkin. Eli mä oon ilmeisesti simuloinnissa saanut johonkin maaliin syöttöpisteen. 1+1, se on hyvä. Mä olisin voinut saada mun pistetavoite jo tässä pelissä saavutettua. Pidä yllä kuntopisteet 70. Eli meillä on 1 peli jäljellä, meidän pitää meidän kuntopisteet saada 70 ja 1 piste. Kyllä me saadaan tehtyä tää. Kumpi voittaa, Espoo vai Jyppi? Tulee iso matsi perjantaina. On molemmat jengit pelannut hyvin. Jyppi varsinkin. Noniin, sitten on seuraava matsi tulossa. Eli mennään päivällä eteenpäin Montrealiin vastaan. Se Toronto arkkivihollinen. Ja nyt meidän pitää käyttää näitä meidän pisteitä. Harjoituskauden taistelu, Tammenpää valmiina. Kyllä, mä oon valmiina.
Tää on meidän viimeinen näytön paikka nyt. Mä en tiedä, voiko mä putoa jotain 3 pelin jälkeen farmiin, mutta se on erittäin mahdollista. Me tarvitaan terveyt nyt. Meidän pitää olla maksimitikissä tähän matsiin. Mä käytän meidän kaikki energiat tähän näin, koska tää peli voi vaikuttaa siihen. Tai voi olla se meidän viimeinen chance nyt saada se NHL-paikka. Sitten. Harjoituskauden seuraava ottelu. Simuloidaan matsi. Tarvitaan piste. Koko harkkakausi tässä livessä. Kyllä, juuri näin. Sitten. 3. erää ja 3-3. Tiukkoi pelejä on kyllä harjoituskaudella. Mutta mä luulen, että se on Buffalolla. Jos me mietitään sitä viime vuoden Bia Prota, esimerkiksi viimeinen kausi oltiin Coloradossa, niin mehän melkein aina johettiin, kun mentiin 3. erään pelaamaan, niin nyt on kyllä aivan eri tilanne. Me tarvitaan Buffaloa, pitää taistella joka pisteestä, että me päästään pudotuspeleihin. Aika sama tilanne kuin Chicagon kanssa oli silloin viime Bia Pro-sarjan alussa. Aina saa donata, mutta en mä sitä erikseen pyydä. Saa donata, jos on ylimääräistä ja mua haluu tukea, mutta se ei ole niinku millään tavalla tarpeellista. Pikku niitti siihen. Haali. Doan. Nyt on muuten välissä. Vitsi kun se Doan. Hei. 4-7, numero muisti. Ei vedellä meidän pelaajia tolle. Haali. Loks. Hyvä. Farmi kutsuu. Ei kutsu. Noniin. 2 minuuttia. 2 minuuttia pelattu. Mä saan kyllä hyvin rooli. Et coachi GM haluu nähdä mut paljon. Se kuuluu asiaan. Koivu. Onko Aatos Koivu päässyt harjoituskaudelle? Samuelassa. Mä oon muuten päässyt paremman pakkiparinkaan nyt pelaamaan. Samuelissa on ihan ammattimies. Eikö sillä ole joku 5 miljoonan soppari jopa? Niinku per kausi. 2 tämmöstä järkälettä. Samuelissa onkin jo iso kaveri. Mä tykkään tästä näin. Ja herra jestas Nado! Tää oli ihan käsittämättömän hieno maali. Löysikö sen kenkälaatikon? Täydellinen olkapään yläpuolella oleva kenkälaatikko. Todennäköisesti uudet Sebokon kengät. Ja mitä tapahtuu? Game over. Game over, kun Nado laittaa tonne etuyläseen. Benson. Ja mitä täällä tapahtuu? Alex Tuch ja mulle plus-miinukseen +2. Otetaan vastaan. Just näin, hyvä. Mut mä tarviin sen pisteen. Se piste nyt on semmonen, mitä mä tarviin. Katsotaan muuten, onks mun botti tehnyt. Se voi jo hyvällä tuurilla olla tehnyt. Ei mulla kyllä oo, kun tossa lukee toi hankin 3 pistettä ja mulla on vielä 2. Joo. Tarvitaan se pointsi edelleen. Mutta on hyvä, me johdetaan 2, me voidaan ottaa enemmän riskin. Ihan varmasti. Tavalla tai toisella se piste tullaan saamaan tässä pelissä. Laita. Nyt pitää haastaa. Pitää uskaltaa. Pitäisikö vetää patia? Ei kun mä haastan tuohon keskelle. Ihan seisovilla. Terve mikä häkki. Huhhuh. Norsukin osaa liikkuu vähän. On ylimielinen! On niin, ottaako viulu siihen vielä? Ei, toi äijä aivan elukka! Oisko kutsu Tanssii tähtien kanssa ensi vuoden tuotantokaudelle? Pikku momentti tosta ja kato, on öljytty lanne. Aika hyvin tullaan siitä. Numero 4-7 oli niinku aivan housut kiintos yllätetty. Noniin. Sieltä tuli. Eikin oot huono veska. Kiitos. Alas vaan. Tuk. Alueelle. Hyvän näköistä gameia. Struble. Aatos Koivu. Ja sinne jää! Junnu, sä oot isois liigoista nyt. Tohon noin. Ja keskelle. Ja rannetta. Oi. Huhhuh. Menee maaliin! Pikkuhaasto ja räpylän läpi. Kaveri kassari sanoi vaan, että sinne sujahti. Kyllähän näillä näytöillä nyt pitää saada se NHL-paikka. On pakko saada NHL-paikka. Räpylän kautta. En tiedä kuka siellä on maalis. Joku ihan ihme kaveri. Ja siellä lepää.
On tulinen ranne. Siinä on 115 kiloa kudin takana. Noniin. Meillä on +4 tähän peliin. 2 maalia. Jos näillä näytöillä ei pääse NHL:ään, niin ei kyllä koskaan. Oven Power. Henkilö, joka on varastanut mun pelinumeron. Mä näen sut, Power. Mä näen sut. Mä en unohda tota. Mä tuun jossain vaiheessa ottaa tuon sun numeron kyllä sulta. Johnson. Farrell. Nyt on hyvän näköinen. Nyt on hyvän näköinen. Ajaa suoraan mun niitti. Ja Kidney. Tohon noin. Isketäänkö hatullinen? Isketäänkö hatullinen? Päästään tosta noin. On päästy ihan loppuun asti. Kyllä me ollaan pystytty näyttämään nyt meidän 3. peliin. Parannettu koko aikaa. Ei ollut sattumaa se, mitä CHL:ssä tapahtui, mitä Junnukisassa tapahtui hyökkäyspäähän. Pystytään NHL:ssä ainakin reenikaudella tekemään nyt samaa. Onko tämmönen iso seteli? Iso seteli. Ja keskelle. Iso tammepä. Ei Just tee. tuli mainos, kun maali tuli. Kiitos Nupe 2 eurosta. Onko Nupe? Onko Nurminen jopa? Ei, me vaihtoa, kun kaveri on läpi ja jossa. Ei ainakaan mennyt sisään. Joo, mainoksia tulee välillä. Mä en niitä ite laita, ne on YouTuben laittamat. Noniin, 13 minutes. Remaining. Ja hainko mä plus-miinukset kotiin tosta? Onko +5? Voiko olla +5? Nurminen tää. Upea nähdä. Hei! Mikä tää nyt oikein on? Häh? Vuosituhannen imasu. Kaverin veska ihan hukas. Mä itse asiassa nähnyt tota, kun mä tyyliin katsoin jotain chattia tai jotain, kun mä menin kentälle. Katsotaan, mitä siellä on tapahtunut, kun chatti selkeästi kiinnitti huomioon. Siis olihan toi munkin rannari on ihan käsittämätön imasu. Katsotaan Mikä tää kaveri on täällä Montrealin maalissa? Kuka siellä on? Vekvanag. Ei taida äänäripaikkaa tulla. Joo, nyt me ollaan näytetty nyt aika lailla kaikki mitä mä oon halunnut tässä näin 3 peliin. Ehkä sen tappelun vois vielä ottaa. Jos päästäis nyrkkeen heiluttaa. Struble. Kidney. Vähän oli riski. Okei, nyt oli huono. Onneksi oli hyökkäältä hieno takakarvaus. Ja Helenius. Näytäis nyt Konsta jotain. Mä olisin Konsta pelaa sunkaan NHL:ssä. Sun pitää antaa näyttöä kanssa, jos haluat pelaa täällä. On ollut aika hiljasta vielä. Samuelson laittaa kriimu. Mikä toi kaveri veska? Ai mä tarviin joku imurikommentti täällä. Kaverin veskari, hei. Pysään. Mihin? Lähin peil. That's where the fucking problem is. Nyt pitää se kiekko jäädä kiinni. 8 maalia mennyt jo. Ottakaa toi mies nyt pois tuolta. Jokainen torjunta on vaikea. Nuhukki. Slavkovski. Ja siihen niin. Kun selkeästi Bennetti oli vähän vaikeampi kaataa ja Slavkovski kai tossa kaatunut. Olisiko coast to coast? Oisko? Heti highlight reeli tähän näin ja jalkojen välistä. Piti lähteä hakee. Rupee itseluottamus kasvaa. Maali edusta kiinni. Ei voi päästä siihen. Hieno save. Meillä on onneksi hyvä veska. Doni. Nyt pitäisi saada kiekko vaan pois alueet. Laita mun kautta pois, niin mä menen vaihtoon. Siinä on keskeltä. Tulisiko piste vielä? Ei tullut. Mut hyvä vaihto jälleen. Hyökkäys on A+, puolustus B, joukkopeli B+, yleiskatsaus A-. Hyvät näyttää. Onko täällä mitään, mitä coach sanoi, että mun pitäisi tehdä paremmin? Hyvä ketjupuolustus, puolustukset posi. Kaikesta tulee posi, eli mennään samalla pelillä eteenpäin. On varmaan kysytty useasti, mutta mikä sun kamera on just auttamassa omaa BA-Prota? Tää on korkea tällä hetkellä. Kiinteä on toinen, jos sä haluat tähän pelaajan taakse ihan tän. Se on vielä matalempi. Tammenpää. Ja lämäri. Vitsi, ton lämärinkaan on vaikea. Toi pitää saada haltuun nyt.
Miksei lähe? Ai. Ja hyvä toimitus silti. Mulla on jotenkin tosi hidas toi lämärianimaatio. Mun pitäisi ehkä vähän kasvattaa sitä. Ja laita. Roseni. Hakeeko piste? Miten on läpi? Aika erikoisesti pääsi. Siellä on Montrealin puolustus kyllä aika pihalla. Milläkään rosterilla tai Montreal on tullut tähän matsiin? Ihan perelynippu. Siihen ei oo kyllä syöttöä. Nyt laitetaan niitä helppoja. Downille. Roseni. Mä vieläkin etsin sitä hattutemppua. Viivan kautta. Tohon noin. Ja nyt se lämäri. Mun lämäri on ihan hirveä. Mun pitää vaihtaa toi, kun ei toi lähde mihinkään. Mut pitäis vaan vetää tosta, kun tuolla kaverilla on toi imurimaali. Ihan turhaa mä yritän lähettää. Ei tarvii mennä tuon keskelle, kun mulla on kuitenkin hyvä kuti ja siellä on joku C-junnu veskari maalissa. Ja väliin. Hyvä on. Nää one-linerit livesi jää päähän. Hei. Näin on aina. Onpa mahtava innovaatio. Oi joo. Siis oli mulla hauskaa tehdä tätä Viapron videoiskin, mut... Iso seteli. Kyllä tää lives on ihan next level. Hei! Maittoon rysty, kämmen rysty vois tehdä nopeasti. No goal! Kiitos Japi 2 eurosta. Rystykämmen rysty voi tehdä nopeasti. Ihan siis vaan rystykämmen rysty oikealla tatilla. En mä tiedä miten muuta. Hei, tää on muuten vinkki. Hyvä vinkki. Kun te menette puolelle toiselle, viekää vasentattiin mukana niin kuin maali edessä. Silloin te saatte isomman liikkeen ja toimii paremmin. Tätä ei voida hyväksyä. Siellä ollaan veskarin päällä moneen otteeseen. Just näin. Ei oo maali No goal. Tää saattaa olla meidän viimeinen vaihto. Katsotaan. Pekki. Niitti sinne. Se hattutemppu olisi kyllä vielä kova. Pitäisikö riskeeraa vaan se hattu? Meillä on kuitenkin joku +4/+5 tähän matsiin, että meidän ei tarvii silleen niinku... Ei silleen mitään hätää, me johdetaan 5, niin nyt pitää miettiä tätä omaa naamaa vähän enemmän. Pelaa itelle eikä logolle. Sandström, peli vaan. Ai kun vähän jäi tohon noin. Hyvä veskari, hyviä koppeja. Ja voitetaan irtopalat muodossa. Mä oon vähän hapoilla, mutta mä nyt menen ylös. Mä haen sitä hattua, jos mä löytäisin täältä joku rauha. Struble, laittaahan se. Ja tää on mun. Kato, se pelkäs mua. Vähän kääntyi ja saatiin riisto siitä. Nyt olisi takatolppa. Ja irtopalat. Mä jään maali eteen. Tänne vaan kutiin. Mä hakkaan karat sitä Samuelissa. Hei, kuka mua vetää täällä? Läheksä 4-7. Sä vedit jonkun meidän pelaajan aikaisemmin tässä matsissa. Ei lähtenyt. Ja rangaistus. Hei, tuomari hei! Tuomari! Mistä täällä on erotuomari tarkkailija? Siis näetkö sä ite ennen tätä tilannetta, kun mua hakattiin tuolla maali edessä? Niin et sä mulle nyt voi viheltää boksia tosta. Tuomari. Ihan perus taklaus sinne kulmaan ja jos kaveri putoo, niin en mä tiedä miksi mulle pitää antaa 5 minuutin ryntääminen siitä, että En mä tiedä pitääkö mun toi laittaa, mutta toi on ihan hyvä. Käytösrangaistus. Tässä on turha niin lässytellä, että yksi tsemppaa hyvin ja yksi antaa kaikkensa joukkueelle ja asenne on kohdallaan ja... Välikaasua vähän annettiin Hervanan valtaväylällä. Tuokaa nyt toi kaverin maalivahti pois tuolta. Meillä on 9 kaappia tässä pelissä. Eikä niinku ees... Eikä edes kaikki ole ollut miltään kauhean hyviltä sektoreilta kirjaimellisesti. Noni, mut hei, ekat haasteet suoritettu, jes, kuntopisteet 78, me saatiin 5 pistet 3 peliin. Me tehtiin kaikki mitä GM meiltä halus. 3 peliin 5 pistettä, hyvää fyysisyyttä, boksee nyt silloin tällöin, mutta se nyt kuuluu tähän omaan pelikirjaan. Ja ei niitäkään tullut kuin 1 loppujen lopuksi. Ja valmentaja haluaa keskustella. Katsotaan meidän coachi tällä kaudella. Coachi! So I'm happy to tell you that this week I'm moving you up. You're gonna play up one line. Come on. Mä tykkään, siis coachilla on tommonen aura-ääni, tommonen aika syvä. Mä niinku arvostan tilaisuutta, mutta coachilla on tommoista hyvää auraa. Mä tykkään tästä. Ja coachi laittaa meidät pelaa ykköspakki pariin ensi viikolla.
Eli me ollaan niinku todella hyvä. Olen valmiina valmentaja, saadaan hyviä asioita aikaan. Just näin. Just näin. Eli pääsikö mä nyt joukkueeseen sitten? Ylennetty 1 pari. En mä nyt ole ainakaan alas joutumassa. Harkkapeleihän oli vielä. Tuliko mulle mitään haasteet nyt? Tuliko mulle mitään haasteet? Näitä harkkapeleihän on 7. Mä voisin jonkun simuloida tästä ihan suorilta. En vielä. Okei, mites 3+2. Näekö mä jostain, onks mulla mitään täällä? Löytyykö täältä mulle haasteita? Mulla ei ole mitään haasteita. Okei. No nyt valmentaja tulee keskusteluun. Tuleeko nyt ne haasteet sitten? Coach. Rookie, you've been a strong addition to our club. You're doing some things really well. Joo. Others need improvement. Mitä tarvii parannusta? In these last few games is to finish the preseason as strong as you can and show us what you've got. Okei. Noniin, eli mä saan itse, itse asiassa nää itse saa valita nämä. Olen valmis tekemään vaikutuksen, katso kun pelaa loppuja vahvasti. Eli pidä yllä kuntopisteet 80, eli joko 6 kiekonriistoa tai 5 laukausta. 5 laukauksen blokkia tai 6 kiekonriistoa. Kyllä mä otan noin kiekonriistot, ehdottomasti, se on paljon helpompi. Eli mä tarviin vielä 80 kuntopistettä. Toi on itse asiassa aika paljon. Toi on aika paljon. Ja kiekonriistothan mulla on näköjään täynnä, että ei siinä ole mitään. Eli me tarvitaan vaan toi 80 luokitus, niin sit me todennäköisesti ollaan NHL:ssä. Aika hyvä, aika hyvä. Tuota. Hei, seuraava harjoituskauden ottelu Bostoniin vastaan. Meillä on Boston, Toronto, Tampa, Ottava. Sanotaan, että mä pelaan tästä Bostonin, mä pelaan tästä Torontoon ja katsotaan sen jälkeen, missä mennään. Se saattaa olla, että meidän ei sen jälkeen tarvii enää pelata, jos me pelataan nyt tarpeeksi hyvin nämä pelit. Toi 80 tavoite on kyllä aika paljon, koska siis 100 on maksimi. Nyt 4 peliä pelaat hyvin, et joudut farmiin. Joo. Totta, noin piirrepisteet olisi voinut käyttää. Mutta joo, mennään Bostoniin vastaan 2-1 tähän näin. Mennään hakemaan 3. erää. Tarvitaan vahva esitys tähänkin matsiin. Saadaan se NHL-spotti sieltä. Noniin, sit mennään. Yksi tädi. Bostoniskin uusia herroja. Jatketaan siitä, mihin jäätiin viime pelissä. Ja meillä ei ole isoja ongelmia ollut vielä puolustuspäähän. Pari maalia on ollut soinut omissa, mutta ei kuitenkaan kauheasti. Norris, maalin takaa vaan. Näin. Ja oven poverin pakkiparina. 2-5 ja 3-4 samassa parissa. Tukki laidasta. Tukki. Laittaa, hei nyt olisi keskellä. Hyvä haku ja korppari. Istu alasti. Kuka lähtee? Tulee hei! Tulkaa vaan! Haluuks joku lähteä? No. Okei. Noniin. Anna vaan. Ura eka tappelu. Vähän hali pyykstään, iso kaveri. Tosta noin vähän etusuora. Ota siitä sitä hyvää. Oi vitsi kun tulee alas. Ja mitä se väistää noin hyvin? Mikä UFC-tappelija sä oot? Tämähän on totaalinen farssi. Tää on niin pielessä kuin olla ja voi. Ei tää voi mennä näin. Uran ensimmäinen ottelu. Siis Bjugstad väistää kaikki ei. Jos joku ei miellytä, niin pääsee mun kanssa tuohon kehään, niin mä lätkin turpaan niin perkeleesti. Tuolla on saatana hyvä kehä tuolla alapuolella. Tuskin yksikään paskahousu uskaltaa lähteä mukaan. Toi äskeisen jälkeen varmaan uskaltaa. Oi nyt kyllä istutettiin alas. Tästä on suutavaa ylöspäin nyt. Haali. Viivan kautta. Oisko kuti? Tage on siellä. Tukille. Aika kiva oli. Uttavaa haali. Viiva vaan.
Vähän ehkä huono pyynti. Peli on tasa. Juu, Tammu. Jes. Ja laidassa. Hyvän näköinen. Sinne Bensonille. Benson. Nuori lupaus. Benson keskelle. Hyvä haasto. Hukki. Siinä olisi keskeltä. Mitä korppari meinaa väistää? Maski ja lämäri. Nyt se lähti vihdoinkin hyvin, mutta ei lähtenyt tarpeeksi kova. Benson. Norris ja korppari ottaa käsittämättömiä koppeja tällä hetkellä. Sinne vaan päälle nyt. Isketään. Pitää iskeä. Just näin. Ja tohon noin. Korppari ja takatolppa. Hei! Vitsi mä en pääse iskeä siihen. Oli kyllä takis auki. Mä yritin eka syöttää, mutta sit se jäi tohon. Beacheri. Ja mä isken täältä näin. Nyt isketään. Noin. Ja McAvoy. Miten toi McAvoy sai? McAvoy ihan hiiriä saa mut kiekon pois. Oliko Tammenpää sittenkin lasileuka? Feikki kova naama. Feikki tough guy. Nyt se paljastui. Kulissi on paljastunut. Ei tää voi olla niin vaikeeta. Sakha. Jykstääni. No nyt kyllä vedetään toi äijä. Hei! Mulla on kana kynittävänä nyt sun kanssa. 2-7. Cover. Alex Tuck. Sadorov. Piiki Sakhalle. Bjugstad. Vitsi toi 17. Mulla kiehuu kun mä näen toi äijä. Mun kautta. Noniin, mennään laidasta. Nyt isketään se maali. Maali on paras kosto. Nyt tää hyökkäyspeli jotenkin sakkaa. Bjugstad laittoi mun pakan niinku ihan sekaisin. Mä pelaan mun huonoin peliä tällä hetkellä koko harjoituskaudella. B-tä on yleiskatsaus, mutta pitää pystyä parempaan. Me ei olla mikään B-pelaaja, semmonen peruspelaaja. Pitäis olla Aassa noin nyt. All bark, no bite. Is it time? Is it time? Is it time? Is it? It is. It is time. Nyt tarvitaan hyvä vaihto. Nyt onko Tage Thompson aloituksessa? Norris on aloituksessa. Norris voisi laittaa kämmenelle tänne. Josh Norris. Onko jopa suku Landolle? Ei taida olla. Sweezy. Mulla on keskusta. Kunhan nyt ei soi omissa. Kuka on sentteri siinä? Miten se äijä voi jäädä siitä keskustasta auki? Hei. Tää on niin pielessä kuin olla ja voi. Fabian Lysel. Tulee siitä takaa alusta. Hyvin ihan keskellä. Kato täällä tilannet nyt. Mulla on maali edusta tosta noin. Mulla on toi 6 femma tossa. Niin ei mulla voi samaa aikaa olla toi Lyseli. Kato, mulla on toi, 9 femma tosta noin. Niin taka Benson unohtaa ihan täysin. Chatti huutaa farmikutsuun, nytkö se tapahtuu. Ai. Alex Tuck. Viivan kautta. Ja liike. Pitäisikö, nyt haetaan rohkeasti. Koko aika mut otetaan irti kiekosta. Miten mä nyt saan hyökkäyspeli? Pitääkö suoraviivasta peli? Ei, ja siihen niin eka. Lysseli. Ei, kaikki auraa hävinnyt. Ei oo mitään annettava. Hyökkäyssuunta. Tukki. Mä oon välissä. Nyt tukki tohon. Ja nyt korppari. Ja ottaa vaan räpylällä helpot pois. Missä se Bjugstad on? Siinä oli paikka yllättää korppari, mut korppari vaan sanoi, että tuu tänne näin. Oli helppoa korpparille. Lähes erottissävytteinen torjunta. 6 minuuttia. Tarvitaan jotain positiivista tähän matsiin. Siis koko matsi on ollut niinku pelkkää negatiivista tähän asti. Fanit ei oo tyytyväisiä. Lohrei. Purkaa. Meillä on minuutti YV:t nyt. Nyt olisi hyvä paikka. Tästä ei otetaan siis. Siellä Benson menee laidassa, mutta lähdetään pikkuhiljaa rakentaa. Tukin kautta. Mihin toi menee? No, tää on ihan hyvä. Benson.
Maltti nyt. Maltti Benson. Kiekko sinne kulmaa. Laitetaan YV kuntoon. Ei tarvii tommoista heti ekat nopeat vetoa, eikö niin? Jes, mä oon oikein. Mä haluaisin vähän kyllä, että mä pääsisin käyttää sitä mun one-timeria. Haali, toinen puoli, just näin. Nyt olisi maali edestäkin. Haetaan tuohon keskelle. Norrikselle. Hyvä oli syöttö nyt. Jes, hyvä kuvio, lisää tätä. YV:llä on paljon tilaa tuossa keskellä jäätä. Korpisalo aivan liekeissä. Mä oon 26. Ui, ohjuri just ohi maalista, Lindholm. Ihan saa. Tää on meidän. Just näin, kiekko pysyy. Täyspainekin päällä. Painettavaa. Hyvin kyllä Boston pelaa. Joo, jos lagaa, niin huonontakaa laatua. Se on teidän omasta netistä silloin just kiinni. Norris ja tolpas. Haali. Hyviä koppeja kyllä korpparit. Kattokaa nyt. Ihan uskomaton. Mikä toi oli? Ihan uskomaton korppari. Kyllähän se jostakin noista se maali pitää pystyä tekemään, jos haluaa pärjätä. Ja YV jälleen kerran tehotonta. Tehotonta. 2 minuuttia. Nyt on ottelu viimeinen vaihto. Nyt tarvitaan. Vähän näin. Ja nyt päästään muuten hyvin tästä viivalta. Ja McAvoy. Rupee jengeillä ole parempaa äijää vastassa, niin ei oo. Mä oon joku AHL Merchant. Ja meillä on ylivoima. Nyt pitää pystyä tekemään. No me halutaan tätä tänään niin paljon. Me otetaan tätä tänään aktiivisella pelaamisella. Voitto tai kuolema. Norrikselta Taylor Hallille ja mä vedän lämärin tonne etuyläseen. Ja korppari ei voi mitään. Taylor Hall, multa. Ja nyt tehdään se mitä mä sanoin. Ei saatu tilaa vetää. Noniin, easy. Lähetään Mä lähden nostaa. Nyt pitää rauhoittaa hei. Kulma. Benson. Haali. Mylly pyörii nyt. Mitä siellä tapahtuu ylivoimalla? Taylor Hall. Onks Taylor Hallin päivät nähty? Haali. Bensoni. Laidas olla. Norris. Laidas olla. Just näin. 27 sekuntia YV. Pitää tasoittaa peli nyt. Näin. Tullaan tähän näin. Nostaan keskelle. Ja siellä on Tage Thompson aivan auki, mut mulla jää syöttö. Syöttö jää. Ei tainnut olla. Joo. 14 sekuntia. Done. Keskeltä. Tohon noin keskeltä. Nyt se korppari rystylle. Kamo. Luuleeko sä, että sä oot joku Bobby Orri? Hyvin haastettiin keskelle. Ei saatu ite rystyllä sisään, mutta irtopala siihen tolle. En muista taian nimeä. ML kuitenkin alkoi ja siitä niin. Syöttöpiste tärkeäseen paikkaan. A- hyökkäys just näin. Tärkeit näyttöi NHL-uran kannalta. Ja jatkoaika. Toi oli todella tärkeä. Ei olisi kyllä noin kykypisteet, kuntopisteet noussut tämän suorituksen jälkeen, mitä tässä pelissä on ollut. McAvoy. Hieno. Ja sitten. Nyt on. Laidasta. Just näin. Ja rystykämme rysty. Come on! Todella iso. No niin. 83 kuntopisteet. Ja 3 peliä jäljellä. Tän on nyt riitettävä. Mä luulen, me pelataan toi Toronto-peli, ja jos tää peli on hyvä, niin sit mä oon melkein valmis simuloimaan noin 2 vikaa harjoituspeliä. Tai me voidaan simuloida toi Tampa ja sit kattoo, että riittäisikö mun ne kuntopisteet siihen viimeiseenkin matsiin. Hyvältä näyttää, todella hyvältä näyttää. Nyt pitää muistaa näyttää näitä pisteitä. Eli mä oon erittäin uupunut. Tätä pitää parantaa. Mulla ei ole mitään pisteitä. Mun pitää uupuneena mennä pelaamaan. Miinus tulee arvoihin. Mitäs siinä muuten luki täsmälleen? Paljon siitä tulee. -15% kiihtyvyyteen, ketteryyteen, kestävyyteen sekä kuntoon. Äijä aloittaa NHL:n puolella. Hyvältä näyttää tällä hetkellä. Mut vielä pitää naulaa. Ja Toronto vastassa. Mitenkä muutenkaan? Mitä jos Toronto tappaa nämä NHL-unelmat? Ei voi olla. Mulla on 1 piirrepiste käytettäisiin tätä. Mä oon käyttänyt mun ensimmäisen voimakkaaseen laukaukseen pehmeät kädet.
Mitäs mun nyt niinku realistisesti pitäisi parantaa? Kyllä se on luistelu. Joo, kiihtyvyys, ketteryys, tasapaino, joo. Mulla on ylivoimaisesti huonoin osa toi luistelu. Tää on niin, siis tää on tämmönen, tää on rekka tää mun pelaaja. Se ei aina oikein käänny. Eli Toronto Maple Leafs vastassa. Ja kolmanteen erää 4-4. Hyvä on. Luistelu pitää saada kuntoon jo, se on. Varsinkin kun mä tykkään niinku ympäri kenttää liikkuu, niin varsinkin täällä mun pelityylillä, niin se, että mä oon vähän tämmönen hidas ja kankea, niin se ei välttis nyt sovi tähän. Mut meillä kyllä kestää pitkään, että se luistelu on niinku oikeasti hyvällä tasolla, koska tää mun äijähän on kuitenkin, tää on kova naama, iso kokonen. Luistelu ei oo se vahvuus niinku boksista otettuna. Mitch Marner on vielä Torontossa. Mitä tää nyt on? Mitä tää nyt on? Herra jestas. No, me löydettiin kohde tähän peliin. Marner hei. Marner hei. Tuu tänne näin. Tää on Mähän aloitin tän pelin silloin ennen ekaa rosteripäivitystä. Niin se voi olla, että Marner on silloin ollut vielä Torontossa. Ai. Riley. Matthews ja Auston Matthews ihan levyys. Vähän tuntui pahalta jopa, mutta... No eikä tuntunut mieslevyys. Ai. Matthews alueella. Hei, nyt oli aika huono menetys. Domi. Siis Torontohan on ihan liekäs. Me ollaan aika helisemässä täällä. Pari hyvää niittiä tähän näin, mutta... Ja tohon noin. Mun kautta keskeltä. Joku muuten kysyi, miten tää L2 tehdään, niin tatti sivulle, L2 pohjaa ja sit irrotat heti. Niin sä saat ton sivuttaisluistelun tolleen. Vaihdon kautta. Ei oo Mitch Marneria kaupattu Vegasiin tässä vielä. Joo, ei oo Bia Pros, joo. Ainakaan tässä mun versiossa. Mä en tiedä, miten teillä on ollut. Huomenna franchise mode, eikö se ole keskiviikkona? Joo, tällä viikolla franchise mode tiistaina. Sen takia, koska mulla on keskiviikon muuta. Mä en kerkeä keskiviikon paikalle, niin se piti siirtää. Ja rangaistusruletti on taas perjantai. Hirvonen. Ja keskeltä. Just näin. Kämmenellä. Vähän huono haasto ehkä. Hirvonen. Tuu vaan Hirvonen sieltä, tuu vaan. Lämärit tulee. Daalin pakki olisi. Daalinin kanssa on kiva päästä pelaamaan. Mä luulen, että me tullaan kuitenkin suurin osa tästä kaudesta todennäköisesti pelaa ton Daalinin kanssa. Niin jännä vähän nähdä, miten toi Daalinkin pelaa ja miten meidän pitää paikata niin nimenomaan Daalinin heikkouksia. Tätä mä vähän pelkään. Näettekö te kuinka korkealle Daalin meni? Että me ollaan molemmat ehkä liian hyökkääviä. Mitch Marner. Toi tuntuu hyvältä. Rosenille. Vielä olisi voinut syöttää takatolpalla. Tossa sai vähän purettua sisästä vihaa, kun saatiin Marneri laitettua levyiksi. Joo, mä ilmoitan, tosiaan jos te haluatte tietää mun striimin aikatauluun, niin joka viikko mä laitan tonne YouTube-communityin mun aikataulu. Ennen joka viikon alkua. Niinku maanantai-aamuna. Tänään mä laitan se joskus maanantain 8 noin. Sieltä näet tänä viikon aikataulu. Pääsääntöisesti Bia Pro aina maanantaisin kello 13. Huut rangaistusruletti tiistaina kello 15. Ja sitten franchise keskiviikkon kello 15. Tiivis vaan. Ei voi. Hei, Karlo voi jäädä tohon noin. Mut nyt pitää keskittyä tähän peliin. Mut joo, jos jollain viikolla tulee esteet, niin sitten ne aikataulut tietenkin vähän muuttuu. Tai voi muuttua. Norris. Benson. Ei laita. Norris. Aika hyvän näköisesti. Matt Murray. Ihan niin kuin vuosi olisi 2016. Ottaa ihan kevyen marjan. Vlogitaan video sunnuntaina. Kyllä, te voitte sen aikataulun katsoa, niin näette. Noniin, ja jatkuu. Benson. Vaikea yllätettävä tää Murray nyt. McManni. Hyvä on. Halus melkein hyppää sinne vaihtoaitioon, mutta ei ihan. Joku piste olisi hyvä tähän, niin me saatais siitä niitä kuntopisteet ylös. Tukki tulee tohon iholle. Vähän huono menetys. Ei olla kyllä tehty oikein mitään vielä tässä ekaan kymppiä. Benson.
Haastaa keskeltä. Hyvä save, Murray. Noniin. Norris. Darlinille. Darlin. Hyvä on. Laitetaan Darlinille takaisin. Meidän pitää löytää tää yhteispeli. Takille. Aika nätisti pelattiin Darlininkaan viivas ja siis Takkihan löytää nää. Täydellinen olkapään yläpuolella oleva kenkälaatikko, todennäköisesti uudet Sepakon kengät. Ja mitä tapahtuu? Game over. Nätti pakki ja syöttöpiste sieltä kotiin. Just näin. Tämmöistä yhteispeliä mä haluan nähdä tän Darlinin kanssa. Enemmänkin. Loistava. Joo, liigan starttia IRL-lätkää on sunnuntaina vlogissa. Kyllä. Hieno levi. Hyvä koppi. Se on niin Norrikselle ja lähdetään nostaa. Norris. Darlin. Ei laita. Marner. Mulla on keskellä. Hyvä Darlin. Hyvä. Kato. Darlin on yllättävän vakuuttava. Annetaan sille rooliin. Katsotaan mitä se tekee. Hyvä passi siellä Norrikselle. Mut Darlin on tosi hyökkäävä. Sinne se menee taas. Tää tulee olemaan mielenkiintoinen miksi minä ja Darlin. Mä luulen, että tulee soimaan jonkun verran omissa, mutta tulee kas soimaan siellä vastustajan päässä. Laitan tohon nyt. Mitä ihmettä? Miten toi ei saanut tuota kiekkoa haltuun? Oli myös vaihtoa, mutta nyt pitää kyllä puolustaa tää. Oli oma harhasyöttö kuitenkin. Joo, otetaan vaihto tähän näin. Mä ihan hapoilla tarvitaan vaihto. Joo, kyllä ne aikataulut tulee jatkossa Discordiinkin. Mä ajattelin alkuun, että ne tulee pelkkää YouTubeen. Koska kaikki kontsiket tulee tänne, mutta mä tuun laittaa tulevilla viikolla kanssa Discordiin. Ja paljon teidän kysymyksiä, mitä te olette laittanut, tulee sitten blogista ilmi sunnuntaina. Mitä mä nyt oon tuolla lukenut? Karlo, laidasta. Ja iso niitti siihen, hienoa. Takki. Ei päästä sieltä. Nättiä. Oli kyllä hiljaisin matsi tähän asti. Ei oikein mitään tapahtunut. Pari häkkiä, johdetaan 6-4. Tätä puolustajan elämää. Oli tärkeää saada toi 1 piste, niin mun kuntopisteet todennäköisesti nousee nyt sen takia. Ai, nätti niitä. Hieno. Sitten mennään. Benson, takki. Ja toiseen suuntaan. Laidasta vaan. Ja lätty. Railit ihan pieni katko tohon noin. Näytti ihan hyvältä. Mä olisin ehkä... Tos olis voinut olla tilaa ja itekin luukulle. Mut jotenkin se lätty houkutti. Nyt taas Norris viiva. Ja Darlinikaan päästään operoimaan. Olisiko sama kuvio kuin äsken? Raili. Tuohon noin. Kiekko pois, just nää. Ja Benson. Pystytään nyt aika hyvin tämmöiseen peruspakin rooliin täällä näin. Domi. Ei pääse kiertää. Sitten vaan hereillä. Darlin laittaa pakkipakin. Tää Darlin on ollut kyllä mun lempipakki. Ei! Mitä ihmettä? No niin! Yes! Domi! Tuu tänne näin. Missä sä äijä on? Nyt suun. Domi hei! Mua ei nyt kiinnostaa yhtään mistä toi kiekko menee. Mua ei vedetä tällä ilman seuraamuksia. Perkele mä saa sitä kiinni. Pelle. Mä oon niin hidas! No käydään vaihdon kautta, me saadaan ehkä vedettyä se Domi vielä tohon vikaan vaihtoon. Ja 2 minuuttia kellossa. Meillä on vielä YV. Me saadaan kaunisteltua meidän tilastoja. Yllättävän vahva muuten Buffalo ollut harjoituskaudella. Onks tää jopa osviittaa kaudesta? Tää on jo 5. harjoituspeli ja 5. voitto tulossa. Ilman häviö ratsistetaan vielä. On se yhden one-timerin näyttää, tää lämäri. Ei ole lämäriä oikein päästä. Ei päästy niissä junnupeleiskään näyttää. Tai Ilveksen kanssa. Nyt tohon noin.
Siellä kun Krebs saisi kiekko ja Matt Murraylla. Mut mä en tykkää tästä, että mä sanoin pre-draft-haastatteluissa, kaikissa haastiksissa, mä haluan pelaa vasen pakki. Mun paikka on vasen pakki ja coach heittää mut oikealle. Ihan katastrofi. Norris, heitetään sinne vaan. Okei, tää oli tosi huono. Mä en tiedä mikä tää oli. Mä ajattelin, että sieltä saisi jotain ohjuria, mutta ei saanut. Mun kautta vaan. Sitten lähdetään nostaa. Vitsi. Mennään syvä. Menetään sen tossa muuta. Aika hyvä itse asiassa oli. Krebs, Norris. Quillanille. Quillan laittaa syvää. Tarvitaan painetta nyt. Minuutti 12 enää kellossa. Ja maalivahti pois Torontolta. Hienoa. Nyt se piste. Tukki. Lähdetään nostaa. Norris, älä please syötä enää. Tarvii Norris pisteen. Tukki, tää on mulle piste. Ei vitsi, miksi se tukki syöttää, kun on tyhjä maali? Daalin. Mun kautta hei. Tohon noin. Haali. Mä kalastelen niitä tyhjä maalipisteitä. Tane Matthewsille. McCabeille. Pikkasen huono jalka tänne. Onneksi siellä ei ole mikään Matthewsi vastas. Hieno. Nyt mut otetaan kyllä pois. Tää oli tämmönen aika perusmatsi. Ei tapahtunut mitään erikoista. Dallinin kanssa haettiin ihan hyvää kemiaa. Perusduunia omia. Ei samanlaisia ilotulitteita, mitä noissa aikaisemmissa matseissa oli. Mutta tämmönen vakuuttava, hyvä matsi. 7-4 voitto. Joukkoja voittaa ja me tehdään ihan sikan maaleja tällä hetkellä. A- on yleiskatsaus. Se kuulostaa aika hyvältä. Ja mun kuntopisteet nousi 2. Loistavaa. Nyt mä menen simuloimaan sen Tampa-pelin. Ja tulee olemaan mielenkiintoista nähdä, mitä mun kuntopisteelle tapahtuu sen simulaation jälkeen. Että jos ne laskee, niin sit mun pitää vaan mennä se viimeinen peli hakkaa tarpeeksi hyvällä tasolla, että me päästään siihen NHL-rosteriin. Meillä on tässä vielä Tampaa vastaan matsi ja sit Ottavaa vastaan matsi. Tällä hetkellä luvun keskiarvo on 85, eli hyvältä näyttää. Kyllä mä Espoon matsia meinaan huomenna katsoa, kyllä. Joku kysyy, että onko Kuopioon menossa, niin en oo Kuopioon menossa huomenna. Ja nyt on tullut energiapisteitä taas ja ehdottomasti tarvitaan terveyttä. Tarvitaan terveyttä. Mulla oli väsynyt pelaaja viime pelissä. Se ehkä muuten vähän näkyy tässä kentällä. Oli nimittäin aika vaikea, että varsinkaan hyökkäyssuuntaan ei oikein jalka liikkunut toivottavalla tavalla. Dominoiva esitys Tammenpalloista harjoituskauden 7-4 voitos. Peli ainakin tykkäs, mitä mä oon pelannut. Ja 5 peliin jo 8 pistettä. Meidän pitäisi muuten käydä kans katsoa, mihin me halutaan käyttää noita meidän palkkoja. Ei olla vielä tsekattu yhtään. Että mulla on 50 000 kuitenkin varoja käytettävänä, että siellä voisi olla vaikka mitä. Missä ne edes on? Mä en tiedä, pystyykö mä ostaa vielä mitä. Mutta päivällä eteenpäin. Tampaa vastaan. Tässä nyt hetkeä. No sieltähän se tulikin. Just kun sanoin. Ajoneuvot. Pieni kaupunkiauto. 1500. Aika halpa. Se taitaa olla joku vuokramaasturi. Merellinen unelma. Jahtibileet. 70 000. Onks mulla jahtibileisiin varaa? Rantalova asunto. Mikä olisi meidän tulokka? Eliittimenopeli. Hei, Ferrari alle. Hanaa! +2 nopeuteen. Tätä me tarvitaan. Just näin. Kyllä me Ferrarilla, hei, pitää käyttää heti tulokkaana, niin saada se auto alle. Se on se eka asia. IRLkin, jos mä ikinä olisin miljonääri IRL:ssä tai saisin niinku sillä paljon rahaa. Mä en oo kauhean materialistinen ihminen, mutta se Ferrari on kyllä yksi semmonen, mikä olisi. Joukkueen grillibileet. On kyllä. Okei, mennään Ferrarille tähän asti. Säästetään nuo loppurahat. Ollaan sen verran fiksu. Aika halvaa saa Ferrari loppujen lopuksi 4 tonnia. Tampa Bay Lightning vastas. Nyt lähdetään simuloimaan tää peli. Katsotaan mitä tapahtuu. Tosi mielenkiintoista nähdä, miten simulaation kautta käy noille kuntopisteille. Ja 2-2 on ottelu. Kyllähän mennään tohon jatkoajalle ehdottomasti pelaamaan tää matsi. Me voidaan saada siitä hyvää boostia vielä tohon kuntopisteisiin, kun me käydään ratkaisemaan tää matsi. Kutserov. Jälleen, hei, mä pääsen muuten heti. Hedman. Victor Hedman. Hailostaa. En mä pystynyt tehdä oikein mitään, kun
Ei vaan ollut jalkaa. Ei oo jalkaa, nyt on kiire muuten omi. Norris. Tukki. Tää on muuten kiva, mä pelaan 3v3 ekalla jatkoajalla. Coachi arvostaa sen verran kuitenkin. Muistatteko, kun pre-draft-haastattelussa sanoi, että Victor Hedman on mun idoli ja varaussijoitus vaan putoo. Norris. Oisko tohon viiva? Ei oo. Tohon noin. Nyt se lämäri. Hyvin päästiin maskin takaa vielä vetään, mutta Vasilevski. Mun mielestä NHL:n toiseksi paras maalivahti. Ottaa kyllä nää Hedman. Näis. Hyvä puolustus. Hedmanista ei oo mihinkään, mutta aika hyvin iski päälle. Nyt mä oon ollut ihan varmistautunut tähän Hedman. Pitää olla hereillä pointtia Kutseru. Nää vähän liian vikkeliä mulla. Mut niillä ei oo sitten samaa kokoa kuin mulla. Mä en oikein pysy perässä. Terve mikä lämäri Hedmanilta. Tohon ja nyt on läpi Norris. Norris tee! Norris! Rystykämme! Mikä koppi Vasilt? Mä en ikinä kerkeä tohon. Mulla oli jo liike hyökkäyssuuntaan ja Kutserov tulee. Hedman iso puolustus sit Taylor Hallin kautta. Mulla ei oo mitään jalkaa, mutta mä olisin tässä Taylori. Mä olisin! Taylor menee ite. Ja rystykämme. Taylor Hall ratkaisee. Nättiä. Hyvä muuvi Taylorilta. Ja kattokaa nyt. Mä en käynyt pelaamassa, niin kuntopisteet putos 7-8. Oho. Okei, eli me tarvitaan vielä vikasta pelistä hyvä suoritus. Toi on aika paljon pyydetty toi 80 kuntopisteet. Siis miettii, että meillä on 6 pelin 4+4. Kaikki on niinku mennyt tosi loistavasti meillä treenikaudella, mutta meiltä silti niinku pyydetään enemmän. Harjoituskauden tulos Tammenpää Vaisu 3-2 voitossa. Vaisu Tammenpää. Ei se ole kuin viimeiseen peliin suorittaa. Me ollaan onneksi 2 päässä. Jos me pelataan vaan hyvä semmonen perusmatsi, esimerkiksi Toronto-matsista nousi just tuolla 2, niin me saadaan kyllä se NHL-paikka. Se voi olla, että jos me ei nyt saada sitä 80, niin me pudotaan farmiin, joka olisi kyllä ihan farssi. Me ollaan voittamaton harjoituskaudella, ei voi pudottaa farmiin. Kuka on sun mielestä paras NHL-maalivahti? Kyllä se on Shesterkin mulle. Mun omiskirjoissa tällä hetkellä. Vasi kyllä oli monta vuotta. Noniin. 3-1. Me ollaan perässä. Nyt jos GM:lle ja Scoutelle pystyttäis näyttää. Tästä näin otetaan comeback. Comeback tähän. Voitto kotiin. Ehkä joku piste, niin sit on NHL vaikka meidän. Pakko olla. Eka vaihto Dahlinin kanssa. Ja nyt on hei. Viimeinen treenipeli, niin huomaa selkeästi, että Buffalokin on laittanut kokoonpanon niinku mintti. Täällä on Alex Tuck, täällä on Take Thompson. Täällä on kaikki ykköshevoset nyt. Mä pelaan Dahlinin kanssa pakkipariin. Siellä on Stutzle, Tatsuk, Batterson kenttä ottavaa. Nyt me päästään ne haistelee just hyvin tähän harjoituskauden viimeiseen matsiin. Että missä meidän taso menee NHL huippuun vastaan. Norris, Dahlinille. Tostakin Daali voisi laittaa mulle pikku pakkipakin. Tatsukki. Mulla on maali edusta Daali, ei hätä. Just näin. Ja nyt on muuten mun näköinen. Just näin, laidasta vaan. Pitää pystyä iskeä. Tohon noin muuvilla. Ja keskellä. Norris vetää ohi. Mut hyvä hyökkäys. Tuotiin heti energiaa tähän näin. Pitää ehtiä alas vaan. Ei saa tulla Tatsukki tuolta. Ei saa tulla. Miten toi on noin nopea? Batterson. Jäätävä iso blokki. Hyvä koppi Luukkoselta. Nähdään Luukkonenkin eka kertaa maalis. Upea nähdä. Nyt tarvitaan vaihto. Heti selkeästi kanssa huomas, me käytettiin niitä kuntopisteitä. Ei pelaaja ollut yhtään niin hidasta Torontoa vastaan. Ostin Finskille lennolle netin vaan tämän takia. Ai, täytyy arvostaa. Jani Säteri lisää soundboardia. Hei, mulla on täällä kokonainen Säteri-kansio. Aika kovia otteita mieheltä, joka on tunnettu erittäin suurena kitisijänä. Niin. Okei, spinorama veto. Dahlin, pakki. Laitaanko uudestaan Dahlinille? Ja viiva, just näin. Dahlin. Myllypyö. Mä tykkään tästä Dahlin. Me pystytään pelaamaan kimpas viivas. Benson, Dahlin. Ja mun kautta. Vitsi mä dikkaa. Ja nyt noustaan etuyläseen. Ei Ulmarkki yllätetä tommosilla. Ei oo se Montrealin veskari maalis, mikä ikinä sen nimi onkaan. Nätti luksa. Come on.
Pitäisikö itse tekis mieli mennä tohon? Mut toi on just, tiiäksä, jos tohon kun iskee, niin jos sieltä tulee joku nopea passi mun selustaan, niin sit mä oon jäljessä. Hieno. Ja nyt mä nousen. Queen. Keskelto. Mä en tykkää näistä boteista tänä vuonna. Ne tekee tosi paljon tommosia, tiiäksä, keskelle tyhmiä puskuja, kun ne vois ottaa tilaa haltuun tuolta laidasta ja rauhoittaa. Ne tosi paljon puskee. Toi Kitiä kuvaili sun pelaaja. Hei hei! Iso seteli. Paavo, kiitos 2 eurosta. Tampa on ihan paska, mutta Eki ei. Kiitos paljon. Just näin, mä oon samaa mieltä. Ei voi olla totta, hyvä upealta. Peli vaan. Ai me ollaan alivoimalla. Ja Ottava on tehnyt muuten 4. maali. Mulla meni ihan ohi simulaatiossa. Siis tässä rupee paineet tulee pikkuhiljaa. Meidän pitää oikeasti suorittaa, että me halutaan se NHL-paikka. Toi pudotti jotenkin ihan käsittämättömästi meidän kuntapisteet se simulaatio. Siis 7 pisteellä. Otetaan nopea vaihto tähän näin. Ei oteta AV:lla mitään turhaa miinusta. Siis Hellebakkihan on ollut paras runkosarjaveska monta vuotta, mutta ennen kuin se saa playoffeissa jotain kiinni, niin ei se voi mun mielestä olla maailman paras veskari millään tavalla. Silloinhan ne pelit ratkaista. Sukker. Tak. Tak laidasta. Mä oon alla. Tak. Saa pudottaa. Hyvä on. Nyt se piste tästä näin. Daalinin kautta. Ai. Syötöt vähän hukassa nyt. Jännitys rupee näkyy nuoren tammen päällä. Thompson. Laidasta. Alex Tuuk. Nyt olisi keskellä tilaa. Siinä olisi Thompson ollut. Hakki. Sukker. Aika kivalla muuvilla haki Sukker. Mun kautta. Noin. Ja Daalinille. Nyt se piste. Daalin. Hyvä haku. Vitsi kun siellä on Ullmark maalissa. Se olisi joku imuri, niin se 1 pisteen saisi aika helpolla. Mä en tiedä, ilman että mä pääsen noin vastahyökkäyksiin, mun on vaikea tuolta viivasta. Ehkä niinku toimituksia pakkeja, sieltä saa jotain rakennettua, mutta sieltä on vaikea siellä samalla, varsinkaan näitä parempia R-pelaajia vastaan, niin nousta liikaa. Mutta niissä vastahyökkäyksissä, niissä on hyvä tila. Okei, nyt pitää jonkun muu hakea tää kiekko, mä en oo tarpeeksi nopea. Mitä sä Luukkonen duunaat, hei? Tukki laittoi suoraan vihulle, Stutzle. Ei pääse tosta. Nyt mä nostan vähän riskiä. Daalin, just näin. Ja mä saan tästä näin. Nää on näitä mun paikkoja, kun mä pääsen vastareihin. Mä lähdin kokeilemaan. Se voi mennä sinne Ullmarkille. Ullmarkilla on vähän epävarma räpylä välillä. Linus on Dyson. Just näin. Muistetaan Four Nationsissa. Linus. Eikö oliks Four Nationsissa Ullmark Suomea vastaan maalissa? Oli. Juu, imutti. Rantasen epäonnistunut one-timeri. Siellä lepä. Huomenna franchise. Torres. Daalinilla. Hyvä haku. Siellä on pesusieni. Pesusieni Ullmark. Ja Stutzle. Lähdetään hakemaan asetelmia. Eikö se ollut Markström? Ei, kyllä Ullmark oli Suomea vastaan. Pöntösää. Ja Mars on pelannut koko Four Nationsissa. Terveys. Hieno Norris. Ja Benson. Queen. Nyt viivan kautta he. Nyt on paljon tilaa. Nyt se lämäri. Vitsi kun ei lähtenyt. Queen. Oli muuten ihan taktinen syöttö tohon. Iso niitti. Ja Norris. Vitsi, oikeasti tarvitaan se piste. Mä en tiedä voiko toi kuntopiste nousta, jos mä en tee pistettä. Norris. Benson. Joka on vähän tyhmää, koska mä oon kovan alan pakkia, mut odotetaan näitä näyttöä. Mut ite mä oon kovilla puheella niin haastatteluissa kaikissa, niin paine ja tasoittelu itselleni. Niin nyt pitää vaan suorittaa. Turha tästä kitistä. Tässä on turha niin lässytellä, että yksi tsemppaa hyvin ja yksi antaa kaikkensa joukkueelle ja asenne on kohdallaan. Ja... Just tää. 9 minuuttia. 2 maalia vielä tarvittaessa, haluttais voittaa tää peli. Perron. Daalin. Norris. Laidasta. Miten sait? Norris laita. Tohon noin. Nyt! Norris! Minne sä laitat? Subille. Mä lähdin oikein karvaamaan. Perro. Mä
nimellä pystyy oikein dominoimaan tässä pelissä mitä aikaisemmassa. Liiga NHL-kaliberi äijää täällä laidasta. Okei, nyt maltti. Siellä on one-timer. Norris! Ja ohi just! Päälle vaan. Iso haasto siihen niin. Noniin, sit mä otan homma haltuun. Viivapeli kuntoon. Cale Makar. Mulla ei oo jalka. Pitää laittaa syvä. Bensonille. Ja Dahlinille! Bensonille, come on! Oi, nyt oli ihan käsittämätön iso kakkossyöttö. Huhhuh. Näittekö minkä maalin kaveri iskee? Bensonille laitaa. Benson löysi tosi hyvin Dahlinin keskeltä. Dahlinille hyvä haku ja Benson loistavasti siellä irtokiekoille. Me ollaan maalin päässä. Tosi iso piste. Tätä me tarvittiin nyt siihen NHL-paikkaan. Nyt kun tästä vaan saadaan vielä se voitto, niin se pitäisi NHL-paikka olla siellä. Ja mut laitetaan 5-3 AV:lle. Nyt mut halutaan näyttöjä. Mut mä blokkaan UPL nää. Ja sieltä Dahlin nyt loistava riisto. Kattokaa nyt. Dahlin! Hyvä syöttö oli. Numero 6 ei tehnyt. Zetterlund. Perran. Tulkaa vaan. Dahlin. Sitten Dahlin on ihan isäntä. Tuo jotenkin dominoi ihan törkeästään kentällä. Dahlin. Lähetäänkö me 5? Kyllä me lähetään 3-5. Riskil vaan. Mä menen Okei, nyt pitää mennä kyllä alas. Siellä on muuten äijä. Viimeis vaan. 55 sekkaa AV:t. Ei pääse Zetterlund sieltä. Hieno. Nyt nopea purku, niin mä pääsen vaihtamaan. Ihan hapoilla. Mun kautta. Laita vaan. No, tää on hyvä. McLeod nostaa. Lämäränni. Jättimäinen maali. Niin oli. Nyt oli ihan mammuttimainen. Thompson. Laittaako Dahlinille? Laittaa. Dahlin. Tosta pakki Dahlin. Mä tykkäisin siitä. Pikku pelittely tohon noin. Zetterlund. Thompson. Gosens. Ja sit haetaan se iso niitti. Just näin. Näitä ollaan kaivattu nyt. Ne on vähän jäänyt. Ja laidasta. Mä heitän lätyn tohon väliin. Siinä pitäisi olla toi sukkeri. Ihan hyvä kuvi. Vähän liian suoraviivainen taas toi botti. Perroni. Uskaltaako leikkaa keskelle? Mä isken siihen. Hyvä Dahlin. Tai minä Dahlin pakkipari. Tää on loistava. Ja Take Thompson. Peli on kohtaa saa vähän haisee tasoitus. Thompson. Mä isken tähän nyt. Gosens. Hyvin pelas kyllä. Mun rekka ei käänny. Päälle vaan. Vermes. Mistä me nyt saadaan se tasoitus tänne? 3 minuuttia. Tak. Thompson. Jätä vaan. Oisko takas Thompsonille? Ei tainnut ihan olla auki. Nyt sidotaan tänne. Viivaan vaan Thompsonille. Take. Nosta. Ja tukki. Ja ripari. Hei! Kamo. Ei. Tuomari hei. Tuomari. Mistä täällä on erotuomari tarkkailija? Anna kakku, anna sakkoa, saatana. Ei toi mikään potku ollut. Mitä sä selität? Ihan tultiin... Mä kakku tämmönen iso seteli. Kumpi, se Montrealin Veska vai Surströmming? Tuomari hei! Tää on ainoa paikkakunta, missä tää on tämmöstä joka kerta. Pikku ulkosyö. Kuka on Sundströmin? Kiitos paljon 2 eurosta. Mä en tiedä, kuka on Sundströmin. Eki sun pitäis tehdä Detroit GM Mode. Kiitos Tappa paljon 2 eurosta. Eikö Yzerplan toimi Detroitissa? Fanit haluaa jotain muuta. Joka ottaa Pittsburghin jälkeen mitä on tulossa. Mä en yhtään tiedä, mutta heittäkää noit idiksiin. Eiköhän joku äänestys laiteta taas pystyyn sitten nykyisen jälkeen. Ja nyt 40 sekuntia kellos aikaa. Meidän viimeiset minuutit harjoituspeleissä. Viimeinen vaihto. Tähän ainoa paikka on varma, jos me saadaan se tasoitusta jollain tavalla. Tyhjä maali meillä. Laidasta vaan. Tullaan suojalla. Takatolppa! Ja tolpassa! Norris. Nyt toho! Norris, ammu. Hei, pakko mennä päälle nyt. Just näin. Quinni, ammu. Benson, mä maaliessa. Hei! Tuomari, hei! Ei se voi noin tehdä. Tää on ainoa paikkakunta, missä tää on tämmöstä joka kerta. Hyökkäyspää aloitus. Mut taklattiin sinne veskarin päälle ja tuomari vaan kattoo siinä vieressä ihan ihmeessä.
12 sekuntia. Sanderson. Hei, pitää olla päälle nyt. Hieno. Miten se pääsee se 6 sekuntia? Ei vitsi. Riittääks tää NHL-paikkaa? Mä en tiedä riittääks tää. Mä en tiedä riittääks tää. On muuten aika jännä tilanne. Mulla ei 78 kuntopistettä ennen tätä matsia. Mä tarviin 80. Mutta se pitää 2 nousta. Mulla oli 0+1, mut me hävittiin. Se saattoi kostautua se Tampa-pelin simuloimin. Mut niinku realistisesti mulla oli 9,7 peliä harjoituskaudella. Me voitettiin 6 harjoituspelistä 1. Mun mielestä mä pelasin tosi hyvin. Ei kauhean montaa virhet tullut. -1 tästä pelistä. Tästä pelistä -1. Siis jos te pudotatte mut 9 pisteen 9 pisteen AHL:llä, niin GM:n kanssa keskustelu. GM, älä tee sitä mulle. You worked real hard. Unfortunately, the numbers aren't going to work in your favor. We're going to send you down to the AHL, but this is development. It's an extremely tough league down there. You got to work hard and continue to build your game, and there's no doubt for me or anyone else in the organization that you're going to make. Mä en ikinä pelaa Buffalo selää. 9 pistettä 7. Ei. Ai ja farmi. Näillä otteilla farmii. Mut ehkä niinku, tiedätkö sit kun mä dominoin näitä setelijunnuja vastaan, mut sit kun laitettiin kovan liiton NHL-äijät siihen, niin ei ollut GM tyytyväinen. Mulla on kakku tämmönen iso seteli. GM on enemmänkin kuin sekaisin, raivossaan oleva hymiö. Kyllä se näin on. AHL:stä lähdetään liikenteeseen. Siis mikä farssi tää on. Toronto Marlies vasta seuraavana. Miten täältä pääsee nyt ylöspäin sitten? Tää peli selkeästi toimii ihan täysin näillä haasteilla. Eli jos sä et saa haastetta X, niin sit sut pudotetaan. Kyllä simulaatio kostautuu, ei voi mitään, mutta nyt otetaan, syödään, hei, ei voi auta, pitää lähteä AHL:stä nostaa. Mut me syödään se paska, ei se mitään. Syödään paska ja mennään eteenpäin. Paavo, kiitos 2 eurosta, 50 sentistä. No ei, mun mielestä treeni, siis chatti voi kertoa, näytinkö mä treenikaudella niinku tarpeeksi hyvää peliä, että mä olisin NHL-rosterissa? Mun mielestä näytin. Pari peliä niinku ihan täysin dominointiin, mutta ei, Heleniuksen kanssa jouduttiin AHL molemmat. Coach ei dikkaa. Nyt pitää näyttää AHL:ssä. Ainakin niinku harjoituskauden perusteella niin AHL-tason pelaajia vastaan me pystytään kyllä dominoimaan, mutta miten mä pääsen nyt ylös täältä? Se on nyt se kysymys. Ja Macklini, mene pois nyt, sä tuut aukoa päätä tänne. Ei, älä nyt jauha paskaa. Mä tuun vetää sut, kun me pelataan. Oi. Jes. Tää on totaalinen farssi. Tämähän on totaalinen farssi. Mä haluun nyt vielä ennen striimin lopetusta, mä haluun nähdä mun tavoitteet. Miten mä pääsen täältä ylöspäin. GM tulee juttelemaan mun kanssa. This early season evaluation period is really important for you. There are going to be opportunities to go back to the NHL at the end of this period, but it's completely based on your performance. Go out and have a great start to the season. Siis 8 peliä mun pitää pelata. Iso seteli. Ei se auta. Coach on huonompi kuin Surgström. Just näin. Coach on ihan farssi. Kiitos Pau 2 eurosta 50 sentistä. Siis
Mä en vieläkään tiedä, kun toi Sundström-tyyppi on. Ei auta. Noniin, 8 peliä tulos AHL:ssä. Nää pelataan sitten ensi jaksossa. En tiedä pelataanko ihan kokonaan. Katsotaan vähän, miten matsit menee. Jännä, että nyt on luvun tavoite sitten 65. Eli luvun tavoite on pienempi, mitä oli tuossa AHL:n training campillä. Vähän nyt harmittaa. Olis pelannut se yhden treenipelin, niin oltais oltu NHL:ssä. Mutta ei hei, nyt selittelyt pois. Tää on niin pielessä kuin olla ja voi. nyt pitää nousta takaisin NHL, tää kovasti duuli. Sitten nostaa NHL ja nostetaan Buffalo. Pitkä tulee olemaan kausi. Ei auta. Ja hei, vielä tähän jakson loppuun. Tässä oli jakso, mutta vielä pari mainosta tähän näin. Eli ensinnäkin MTV Katsomo plus urheilu. Tällä hetkellä Sport20-koodilla -20% 2 kuukauden MTV Katsomo plus urheilutilauksesta. Joten käykää tsekkaa tuo linkki descriptionissa. Ja tää tarjous on voimassa ensi kuun loppuun saakka. Sieltä näkee liigaa ja esimerkiksi Champeria ja muutakin urheilua. Ja sit mä oon tänä lauantaina Poverissa. Tää on Poverin mainos, mä oon tänä lauantaina Poverissa 10-16. Tammistossa Vantaalla haastaa jengiä NHL:ssä. Ja siellä on muitakin tarjouksia. Sinne voi tulla haastaa ja ei mitään. Jatketaan Bia Prota sitten ensi viikon maanantaina taas. Jälleen kerran. Pettymys. Tämmönen iso seteli. Pettymys on suuri. Ei auta. Tampa on ihan paska, mutta Eki ei. Tämähän oli sama kuin tuli viimeksi. No mut ei mitään. Mä jätän tähän. Kiitti kaikille ja hyvää viikkoa. Nähdään seuraavan kerran. Mörö.